Tervetuloa hyvä yleisö ja keskustelijat tänne Hartwall Areenalle Assembly-tapahtumaan. Me ollaan kokoonnut tänne kuuden naisen voimin keskustelemaan, että minkälaisia mahdollisuuksia teknologia-ala tarjoaa nuorille. Ja vetäjänä toimii Jukka Vallasvaara ja minä Tiia Ainola. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Ennen kuin lähdetään tähän varsinaiseen keskusteluun, niin esitellään meidän panelistit. Eli meillä on täällä Kajaanista ohjelmistosuunnittelija Minna Rajalampi. Minna, miten sä oot päätynyt tälle alalle? No mä menin opiskelemaan Kajaanin ammattitietojen käsittelyn tradenomiksi. Mä hain sinne, koska mä en oikeastaan sillä vielä tiennyt, että mikä musta tulee, niin mä ajattelin, että mä saan semmoset hyvät perustuntemuksen ATK:sta, mutta sitten tämä ala veti mut mukaansa ja huomasin sen ensimmäisen vuoden jälkeen, että ohjelmointi on tosi kivaa ja otin sitten ohjelmistosuunnittelun suuntautumiseksi. Ja tällä hetkellä mä oon töissä Absolut Oy:ssä ja opiskelen lisäksi vielä tuolla Oulun yliopiston Kajaanin toimipisteessä maisteriksi. Kiitos Minna, tervetuloa. Katja Jokisalo on ohjelmistokehittäjä Kuopiosta. Mites Katja sun tarina, miten sä oot alalle päätynyt? Osaltaan vähän samalla tavalla, eli lähdin opiskelemaan yliopistoon tietojenkäsittelytiedettä 6 vuotta sitten ja hain myös muun muassa farmasiaa opiskelemaan ihan lonkalta. Ja sitten sisällä tietojenkäsittelytieteeseen ja ensimmäisten vuosien, ensimmäisen ja toisen vuoden aikana opiskelin myös sivuaineena yrittäjyyttä ja mietin, että voisin loikata kauppatieteisiin, mutta sinne sitten jäin, ala veti mukana. Ohjelmistoarkkitehti Spartacon Consulting-osakas Kirsi Louhelainen, sama kysymys. Joo, no aika perinteisiä latuja mentiin, eli mä lukion loppupuolella mietin, mitä mä haluaisin alkaa opiskella, ja mulla oli siinä vaiheessa vielä parikin vaihtoehtoa, mutta se aika selkeästi sitten tuli valituksi toi tietotekniikka, ja mä hain pääasiassa tietotekniikan alan oppilaitoksiin, ja menin sitten tekniseen korkeakouluun. Minna, sulla on vähän erilainen tausta. Kerro, mitä sä oot, millä taustalla sä oot päätynyt teknologia-alalle? Joo, kiitos. Mä oon tosiaan meistä se outo lintu, eli en ole yhtään tekninen, enkä myöskään opiskellut teknistä alaa, vaan kaupallista alaa. Silloin aikoinaan olen ollut tietotekniikan parissa töissä jo 13-14 vuotta, ja niistä viimeiset Microsoftilla täällä Suomessa. Ja vastaan tällä hetkellä 7 vuotta suurista nimetyistä teollisuusasiakkuuksista. Hoidan heitä kansainvälisesti, ja lisäksi toimin teollisuusvertikaalin vetäjänä. Kiitos Minna. Susanna Kalliomäki, sä olet opiskelija ja myös SMB Live Crewn jäsen. Miten sä päädyit teknologian pariin? No itse asiassa peruskoulun jälkeen lähdin opiskelemaan elektroniikkaa ja tietotekniikkaa ammattikouluun ja sieltä sitten jatkoin Evtechiin, nykyiseen Metropoliaan, ja siellä opiskelen, aloitan toista vuotta mediatekniikkaa. Tanja, kohderyhmäpäällikkönä toimit Microsoftilla. Mitä sä oot opiskellut? No mä kuulun kans tähän outolintu-ryhmään, eli mä jotenkin ajauduin IT-alalle. Mä oon ihan markkinointimerkonomi ja sen jälkeen päädyin Englantiin opiskelemaan EU-politiikkaa. Ja jostain kumman syystä kumminkin mun ensimmäinen työpaikka oli IT-alalle ja 10 vuotta viihtynyt erittäin hyvin. Tosin aina markkinoinnissa, mutta alaa en vaihtaisi kyllä. Kiitos. Vielä kerran tervetuloa kaikille. Lähdetään ihan siitä liikkeelle. Tavoitteena on todellakin pohtia sitä, että minkälaisia mahdollisuuksia teknologia-ala voisi tarjota nuorille. Ja, niin miten te oman kokemuksen pohjalta näette, että teknologia-ala voisi tarjota nykynuorisolle? Me kaikki halutaan puhua koko ajan, että tästä tulee aika hauska paneeli. Niin. Hyvä. Joo, no ehkä omasta kokemuksesta voisi sanoa, että todellakin tämä yleisestikin tapa tehdä työtä on muuttunut. Eli nämä nuoret ja nuoret naiset erityisesti, jotka tänä päivänä mesettää ja pelaa ja on tuolla sosiaalisissa verkostoissa, niin ne elää sitä todellisuutta, mitä yritysmaailma tällä hetkellä juuri opettelee ja yrittää olla heitä varten valmis siinä kohtaa, kun he on sinne tulossa sitten tämän kohderyhmän viestin nuoret naiset. Eli arkipäivää on käyttää pikaviestimiä, sähköpostit, puhelimet, kaikki on tarjolla ja tapa tehdä työtä, kun se on muuttunut, niin sä voit tehdä sitä oikeastaan niin kuin missä ympäristössä, milloin tahansa haluat. Mutta mun mielestä niin kuin yksi oleellinen asia on myöskin tässä vapaudessa se, että sä voit todella myös sit sulkea ne välineet, ja tämän päivän teknologia tarjoaa mahdollisuuden siihen,
se olla koko ajan tavoitettavissa. Eli kun välillä mielletään, että tietotekniikka-ala on sellaista 24/7 hommaa, niin se ei välttämättä ole sitä, vaan sä pystyt itse hirveän hyvin säätelemään, milloin teet työtä. Mä näkisin myös sen, että IT-ala on kuitenkin jossain määrin ehkä vähän erilainen kuin vielä monet perinteisemmät alat. Eli esimerkiksi työnteon vapaus on paljon selkeämmin esillä. Se totta kai riippuu tehtävistä, että siitä on tässä aiemmin keskusteltu. Mutta esimerkiksi jos miettii vaikka ohjelmistotuotantoa, niin se on sellainen ala, jossa pystyy nimenomaan päättämään aika hyvin omia työaikoja. Toki se ei tarkoita sitä, etteikö joskus joutuisi tekemään ylitöitä, mutta se niin kun myös kyky määritellä oman vapaa-ajan rajat on paljon niin kun selkeämpi kuin vanhoissa 8-4 työpaikoissa. Ja tuohon vielä sen haluaisin sanoa, että tosiaan tietotekniikka-ala poikkeaa hyvin monesta muusta alasta sillä aikassa. Eli jos olet töissä tietotekniikka-alalla, niin se ei tarkoita, että olisit töissä tietotekniikka-alan yrityksessä välttämättä. Minkälaista muuta joustavuutta ja myöskin sitä, että ollaan niin kuin paikasta ja ajasta riippumattomia, eli työtä voidaan tehdä missä vaan ja milloin vaan. Onko jotain muita joustoja, mitä te olette kokenut tai nähnyt? No mä sanoisin, että ehkä omaan työkuvaan pystyy edelleenkin riippuen hirveästi niistä tehtävissä, missä jo on. Mutta jos mä esimerkiksi mietin omaa työkuvaa, niin mä oon ohjelmistojen toisaalta suunnittelutehtävissä. Mä pääsin myös toteuttamaan niitä. Ja kuitenkin sitten mä oon ihan omasta halustani päässyt mukaan myös firman tällaiseen toiseen osa-alueeseen, joka on koulutus. Eli ihan tällaisena välipalana voi käydä kouluttamassa välillä itseä kiinnostavista asioista toisia ihmisiä. Se on hirveän virkistävä, että pystyy vaihtamaan näitä rooleja niin paljon. Minkälaisia rooleja tähän alaan liittyy? No, jos ihan vaikka sitten omasta elämästä ja omasta työnantajasta puhuu, eli mä oon siellä Microsoftilla töissä, ja jos miettii nyt, että minkä tyyppisiä asioita minä voisin meidän talossa tehdä, niin lukuun ottamatta yrityshommeleita, mihin tuo Jukka ei mua ehkä ottaisi mukaan, niin meillä on palvelut, meillä on markkinointia, meillä on myyntiä, erityyppistä myyntiä, meillä on teknistä tukea, meillä on erilaisia muita puhelin ja muuhun myyntiin liittyviä toimintoja. Ihan kehittämistä meillä ei ole Suomessa, mutta sitäkin löytyy sitten aika hurjasti tuolta, kun lähdetään vähän Suomen rajojen ulkopuolelle. Eli hyvin monipuolisia tehtäviä pääsee tekemään. Totta kai tietotekniikkayrityksissä on myöskin sitten nämä avustavat toiminnot olemassa siellä. Ja meillä ainakin on niin kuin kiva omassa firmassa se, että työn oppii tekemällä myöskin paljon. Eli opitaan arjessa, voisiko sanoa näin. Eli pääsee katsomaan niitä työtehtäviä läheltä ja sitten voi vaihtaa, jos siltä tuntuu. Eli kannustetaan siihen, että on mahdollista tehdä eri taustoilla erityyppisiä asioita. Me ollaan tässä puhuttu erilaisista rooleista ja tehtävistä. Palataan ehkä vielä askel taaksepäin. Minkälaisia ennakkoluuloja alaan liittyy? No, meidän on varmaan sitten pakko tuoda sitä aivan klassinen nörtin stereotyyppi, joka on sellainen, johon useimmat meistä on törmännyt jossain vaiheessa. Eli kyllä niin kuin hirveän monella ihmisellä on sellainen käsitys, että tällä alalla pitäisi olla jotenkin sellainen kaappiin vetäytyvä ja kuivaa makaronia syövä epäsosiaalinen ihminen. Mutta tosielämässähän toi on hyvin kaukana todellisuudesta, ja mä en itse ole näistä ihmisistä niin kuin työelämän puolella. Todennäköisesti on siellä kaapissa, ne ei varmaan ikinä pääse työelämään, koska ne ei välttämättä uskalla tulla työhaasteluun. Mun täytyy sanoa, että mä itse asiassa tässä niin monta vuotta olleena, kun tietää, mitä nämä nörtit mahdollistaa itselle myyjänä ja ratkaisujen miettijänä tuonne liiketoimintoihin ja muuta, niin olin aivan valtavan otettu ja ylpeä, kun Seattlen tuolla meidän pääkonttorilla ollessani hotellin edessä odotin taksia, ja siinä yksi sitten yritti jutun juurta keksiä, poika, jonka kanssa odotteli ja sanoi, että kun olet siellä Microsoftilla, niin olet varmaan suunnittelija. Mä olin aivan, että näytänkö mä siltä, mä olen todella iloinen, mutta ehkä niin kuin pikemminkin omalta osalta voisi sanoa, että kun ala on kuitenkin ollut kovin miehinen ja niitä ennakkoluuloja ehkä on, että ollaan miehisessä maailmassa ja eletään. Joo, kyllä varmaan onkin sitä, mutta sitä paremmin sitten sieltä naisena erottuu myöskin. Eli kyllä se on positiivinen juttu pääasiassa ollut, että jää ehkä helpommin myöskin mieleen sitä ainakin tässä omassa tehtävässä, että on naisena miesten joukossa. No minun mielestä me ollaan ehkä niitä nykypäivän nörttiä. En näe semmoista nörttiä, millainen silmällä sitten rasvainen tukka ja se syö sitä kylmää pizzaa ja lämmintä kokista. Että minä koen ainakin, että olen nörtti ja olen periaatteessa niin kuin ylpeä siitä. No, me ollaan tavallaan otettu se termi uudestaan käyttöön. Mä luulen, että se alkuperäinen haukkumasana on tavallaan perua siis siltä ajalta, kun ihmiset on tiennyt, että on ollut näitä vaikka yläasteikäisiä niin kuin
nuoria miehiä, jotka sitten ei välttämättä ole ikinä edes menneet tietenkin alalle. Mutta se on sitä kautta ehkä lähtenyt tämä stereotypia liikkeelle, vaikka oikeasti tällä alalla ei välttämättä sit sellaista olekaan. Et ainakin mäkin voin sanoa tämän saman asian kuin sä, mutta toisaalta yritän välttää sitä välillä just sen stereotypian takia. Mutta musta on silti, niin kun katsoo esimerkiksi niitä ihmisiä, jotka on tällä alalla töissä, jopa ne ihmiset, jotka tekee perinteisesti tällaista nyrtiksi miellettyä alaa, eli siis niin ohjelmista suunnittelua, niin niiden joukossa ei ole yhtään, joka vastaa sitä stereotypiaa. Et siellä on, ne on perheellisiä ihmisiä, jotka harrastaa urheilua, niillä on hyviä kavereita, ne tykkää. Ne on itse asiassa mun mielestä usein huomattavan kiinnostuneita monista erilaisista asioista. Eli niin kun, musta on tietotekniikan alalla keskimäärin ihmiset on aika laajasti kiinnostuneet eri asioista. Ehkä just sen takia, että tietotekniikka on niin väline, eikä niinkään sellainen tietty itseisarvo. Minkälainen ihminen, minkälaisia ominaisuuksia teidän mielestä tarvitsisi noin yleisesti olla, että pärjää teknologia-alalla? Me keskusteltiin tuossa takahuoneessa, oltiin kaikki mieltäkin siitä, tuli hyviä termejä, varmaan jokainen haluaa tähän sanoa jotakin, mutta itselle tuli ensimmäisenä sanana mieleen tämä vuorovaikutustaitoinen, johon muut nyökkäilivät hyväksyvästi myös, eli vuorovaikutustaidot on hirvittävän tärkeitä. Yritykset tänä päivänä miettii kommunikointistrategioita ja erilaisia kollaboraatioympäristöjä, ja pärjätäkseen siellä, niin sun pitää kyetä toimimaan muiden ihmisten kanssa ja todella niin kuin vuorovaikuttaa. Tämä on yksi tärkeä ominaisuus mun mielestä. Onko tämä ala, näettekö te, että se on, voidaan tehdä semmoinen stereotypia siihen, että tämä on niin kuin miehinen ala. Tällä hetkellä sanoisin, että siinä on niin kuin valtava muutos ollut. Miten te näette sen? No, joo, nimenomaan ehkä just se, että murroksessa, että mä en ainakaan koe minkäännäköistä perustetta sille, että minkä takia tämä olisi miehinen ala. Onhan se totta, että naisia on, onko noin 20%? Noin 25%, joo. Eli ihan tilastojen valossa miehiä on selkeästi enemmän töissä IT-alalla, mutta en tiedä, että minkä takia näin olisi tai pitäisi tulevaisuudessa olla, eikä varmaan olekaan. Ja mä näkisin myös sen, että jos miehistä mietitään jonkunlaisena työympäristöä kuvaavana, niin tällä hetkellä mun oma stereotyyppi on ehkä se, että jossain vanhanaikaisessa uviuvuteollisuudessa voi ehkä olla vielä hiukan jotain tällaisia perinteitä, mutta IT-ala on niin hirveän nuori, että täällä useimmat työntekijät on tulleet koulusta vasta niin kuin ehkä 10-15 vuoden sisään. Ja rakenteet tällä alalla on kuitenkin hirveän nuoret, vaikka tietysti on vanhempia yrityksiä ja muuta, mutta se koko työskentelykulttuuri ja tapa, millä asioita tehdään, on niin nuorta, että se, siinä ei jää sellaista vanhanaikaista miehistä alaa ehkä niin kuin niinkään jäljelle. Että mä saisin tuohonkaan sille, että ehkä prosentuaalisesti on varmaan enemmän miehiä, mutta en mä toista yhtä tasa-arvoista alaa ole vielä nähnyt kuin IT-ala. Että niin kuin aika silleen niin kuin samalla tasolla olemme kaikki. Ja tosiaan ehkä se saattaa olla sitä, että on aika nuorekasta tämä koko, mutta niin tasa-arvoista. Tämä olisi mun mielestä hyvä niin kuin ehkä siirtyä, hyvä vaihe siirtyä seuraavaan aiheeseen, koska tuo tasa-arvoisuus oli erittäin hyvä kommentti. Nyt sitten, jos puhutaan tämän ja siitä, että miten tälle teknologia-alalla pystyttäisiin parantaa maailmaa, vaikuttaa esimerkiksi asioihin kuten ilmastonmuutos, ympäristön suojelu, terveys tai nälänhätä, niin lyhyt tai keskustelu tästä. Niin, tai mikä tahansa. No jotenkin tuntuu, että itse tässä omassa ammatissa elää tuon asian keskellä. On ihan mahtava nähdä sellaisia konkreettisia muutoksia, mitä niin kuin jokapäiväisellä käyttäytymisellä ja liike-elämän tekemillä muutoksilla voi saada aikaiseksi. Jos ihan käytännön esimerkkinä otetaan vaikka tämä viestintäkulttuuri, mistä mainitsin aikaisemmin, niin tänä päivänä ei ole enää niin kuin hyvä asia se, että matkustetaan paljon näin poispäin, ja myös liike-elämä on herännyt tähän, yritykset on herännyt tähän, tehdään uusia viestintäratkaisuja sen takia, että ihmiset voisivat pysyä omilla paikkakunnilla edensä kanssa, saastuttaa vähemmän ja ottaa tällä tavalla kantaa myöskin sitten näihin näkökulmiin, jotka toi äsken esille, ilmastonsuojelu ja niin poispäin. Samalla se myös mahdollistaa tämän työn tekemisen ihan missä tahansa. Vaikka omasta elämästä esimerkki, niin mulla, kun jonnekin päin lähden käymään tai näin, niin mulla on tietokoneen lisäksi aina mukana webbikamera. Mä voin live-meetingillä ottaa osaa mihin tahansa
tiimipalaveriin tai asiakasneuvonpitoon. Oikeastaan olen missä hyvänsä, mun ei sen takia tarvitse enää matkustaa. Ja se ei suinkaan tarkoita sitä, että jos matkustaminen on jonkun mielestä mukavaa ja kivaa ja hyödyllistä, niin että jätettäisiin pois sitten ne matkat, jotka on oikeasti tarpeellisia, vaan nimenomaan päinvastoin. Eli silloin jää sitä aikaa sille laadukkaalle matkustamiselle, niille tapaamisille, jotka halutaan hoitaa kasvotusten ja näin poispäin. Mutta tällainen tavallaan turha jää uusien teknologioiden takia tekemättä. Niin, sitten jos vielä tulee noihin välimatkoihin, niin minä työskentelen semmoisessa projektissa, missä osa väestä on Intiassa, sitten Oulussa ja onkohan Turussa ja sitten itse on siellä Kajaanissa, niin ei tosiaan niin kuin matkustella paikasta paikkaan, vaan niin kuin hoidetaan kommunikaattorilla ja sähköpostilla ja live-puheluilla tämä yhteydenpito, että hyvin on sujunut. Niin kuin. Jos lisäksi haluttaisiin jotain tavallaan konkreettista esimerkkiä siihen, että miten maailma voi vaikuttaa jotenkin suoraan tietotekniikan kautta, niin minulla tulee nyt tietysti mieleen, että koska se on niin, niin monipuolinen väline, niin useimmat sellaiset teknologiat, joilla yritetään tällä hetkellä, jos mietitään vaikka ihan niitä ohjelmia, joilla lasketaan se ilmastonmuutoksen aiheuttama vaikutus, ne on kaikki tietokoneen laskettuja tietysti. Jos mietitään vaikka ihan avaruus, niin sehän ei ole pelkästään sitä elektroniikkaa, vaan siellä on suurin osa siitä, niistä satelliiteista ja siitä Mars-mönkiästä, johon parhaillaan yrittää karistella savea, kun jostain lonkerostaan irti, niin siitä on ohjelmistoja. Ja sitten jos itse miettii, että kun mä oon itse tehnyt softaa pääasiassa mobiilioperaattorille, ja se ei välttämättä tunnu sellaiselta niin kun erityisesti maailman parantavalta asialta, mutta kun miettii, mitä vaikutuksia sillä on esimerkiksi kehitysmaissa, kun eristyneet yhteisöt on vihdoin päässeet vaikka kylän yhteisellä puhelimella kytköksiin muun maailman kanssa, niin se vaikutus on lopulta aika suuri, vaikka ehkä itse siihen suoraan olekaan ollut ottamassa osaa. Tähän lopuksi vielä, niin miten te rohkaisisitte näitä tulevaisuuden tekijöitä, nuoria naisia, niin hakeutumaan teknologian pariin? Tanian kommentti tuossa alussa oli niin mukava, että en enää lähtisi pois, niin vaikka mä silloin 3-14 vuotta sitten hakeutunut tieteen tahtojen tietotekniikka- ja IT-alalle, niin tämä on ollut ihan oikeasti ihan mahtavaa aikaa. En lähtisi enää pois, eli hauskaa, ihania ihmisiä oppii valtavasti ja saa olla sellaisella näköalapaikalla katsomassa, että mihin tämä maailma on menossa. Ja siellä niin kuin keihään kärkenä tuijottelemassa, niin välillä ajattelee, että voiko niin kuin näin kivaa ollakaan. Mä sanoisin kanssa, että kannattaa vaan heivata ne omat ennakkoluulut. En nyt sano mihin paikkaan, kun tämä on kuin niin televisioitu lähetys, mutta mutta siis kannattaa vaan miettiä, että mitä kaikkea voisi haluta tehdä ja muistaa se, että tällä alalla on niin hirveän paljon erilaisia mahdollisuuksia. Ei kannata heittää niitä hukkaan vaan sen takia, että niin kuin kuvittelee, että se voi olla jotain muuta kuin mitä se onkaan. Tästä on hyvä ponnistaa tavallaan, että, että kun sä niin kuin, tavallaan, en tiedä mikä se oikea termi on, että sä osaat tietokoneesta jonkun verran, niin mitä sä et osaisi enää tavallaan sen jälkeen, että siitä on aika hyvä lähteä mihin suuntaan niin, sitten alalla, alalla tarvitaan, että se on aika sellaista arkipäiväistä. Joo, tämä just veit sanat suusta, niin meinasin palata tähän. Mä olisin ehkä vielä sen verran sanonut, että se, mikä saattaa usein estää ihmisiä valitsemasta just tietotekniikalla, on just se, että mielletään, että tässä pitäisi niin kuin olla jo etukäteen hirveätä tietoa. Mutta kun mä mietin itsekin, vaikka mä olin aina ollut esimerkiksi matematiikassa aika hyvä, niin kyllä mä muistan, että silloin kun pienenä vaikka yläasteella sinne katselin lukion matematiikkaa, ne tuntui kauhean vaikealta. Ja ihan samalla lailla jokaisessa alalla, riippumatta siitä, mitä se on, niin sä lähdet pienelle askelle liikkeelle. Se ensimmäinen askel on se, että sä menet opiskelemaan. Se ei tarkoita, että sun tarvitsisi osata kaikkia etukäteen. Että sä ensimmäisenä lähdet lukemaan vieraskielistä romaania, kun sä alat opettelemaan uutta kieltä. Meillä on yrityksessä käytössä tämmöinen termi kuin make other people great, ja mun mielestä se kuvaa hirveän hyvin niin ainakin tätä meidän yrityksen ja tämän alan henkeä, että todella niitä omia vahvuuksia voi käyttää, ja sitten kun tulee hätä ja pula, niin sitten siinä on liuta kavereita, jotka jeesaa ja auttaa, että yksin ei tarvitse olla, vaikka vähän arasteliskin ehkä tulla sinne maailmaan aluksi sisälle. Hyvä. Kiitoksia yleisölle, kiitoksia keskustelijoille näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hyvä. Kiitos.